No niin, kohden nyt aloittaa se. Odota, älä käännä. Odota. Se on vihollinen. Kääntäkää se ensin ja sit vasta voit kahuutele. Noniin. Lippu punainen! Tää on aika hyvin ollut se. Tää on aika hyvin lukos tää reuna. Niko! Älä meitä ammu! Täällä on punaisi. Yritti kolmea ja tulla. Tulkaa jompikumpi pitää tätä. Kaksi pois. Kolmas pois. Hei, odottakaa hiukan. Älkää ampua, mutta tehdään yksi juttu. Älä, oota, kato. Tehdään yksi juttu. Vedetään tätä levy vähän tänne päin. Kato, kun tuosta näkee tuosta ovesta semmoisen kaistaleen niinku tuolta, niinku tohon oven nurkalle. Ota Naatti takas vaan. Se on, kato, nyt mä en pysty ampumaan suoraan sinne. Noi, hyvä, jatketaan vaan. Noin, kato, nyt sitä ovea ei näe kokonaan, niin... Tuu, joo, pidä sä tota, älä tipu, mä kikkailen tänne puolelle. Granaatti! Granaatti! Granaatti!
Sori! Granaatti! Oi, hyvä oli osuma. Suora näpeillä. Hainaati, hainaati.